Awesome. Awesome. Mahtavaa. Jesus. Father, I thank you for what you're going to do today. Isä, kiitän sinua siitä, mitä tänään aiot tehdä. I thank you in advance for what's going to happen. Kiitän etukäteen siitä, mitä tulee tapahtumaan. In Jesus' name. Jeesuksen nimessä. All right. So last night I went to sleep. Eilisiltana, kun menin nukkumaan, And I was praying in my sleep. rukoilin unissani. And then 2 hours into my sleep, Ja 2 tuntia, kun olin nukkunut, I woke up and couldn't sleep. heräsin enkä enää saanut unta. So I had 2 hours of sleep Joten mä olen siis nukkunut 2 tuntia. because of you guys. Teidän takianne. God's about to release something so powerful to your nation. Jumala on vapauttamaisillaan jotain hyvin voimallista tähän maahan. He shared with me that the testimonies that I shared will just become each believer's living reality. Ne todistukset, joita minä olen jakanut, niin niistä tulkoon jokaisen uskovaisen todellisuutta. That's awesome. Ja se on mahtavaa. That means that when I shared my heart last night and I'm shared again today, Eilen illalla, kun jaoin sydämeltäni ja tulen tekemään sitä samaa myös tänään, what I'm sharing is normal Christianity. se mitä mä jaan, niin se on normaalia, tavallista kristillisyyttä. Literally, it's normal. Ihan kirjaimellisesti tämä on sitä normaalia. In the course of this week, Tämän viikon aikana, how many of you have stepped out at least one time? miten moni teistä on ottanut uskon askeleen eteenpäin ainakin kerran? At least once. Wave your Ainakin hand. kerran. Heiluta sun kättäsi. That's like miracle stuff right there. Tämä nyt on sitä ihmeellistä. Because the truth is that no matter if it's an amazing testimony where 40 people got healed, Vaikka olisi kuinka ihmeellinen todistus, että 40 ihmistä on parantunut, or an amazing testimony that you just stepped out further than you ever have, tai että todistus on se, että sä oot ottanut uskon askeleen ja tehnyt jotain, mitä et ole ennen tehnyt, they're equally as powerful. niin nämä molemmat todistukset on yhtä voimallisia. So whether you just got the courage to say, hey, Jesus loves you to one person, Jos sä sait rohkeuden sanoa edes yhdelle ihmiselle, että hei, Jeesus rakastaa sua, or you prayed for 50, tai sä rukoilit 50 puolesta, they're equally as awesome. ne on yhtä hienoja todistuksia molemmat. Awesome. Aivan mahtavaa. It's about stepping out past where you ever stepped before. On kyse siitä, että astutaan yli sen, minne ollaan aiemmin astuttu. And the more you do it, the more you realize you didn't sink. Mitä enemmän sä otat tällaisia uskon askeleita, sä huomaat, että ei upotakaan. The more you realize that people don't have the power to reject you anymore. Sä tajuat enemmän, että ihmisillä ei ole voimaa hylätä sinua. Because the truth is that you've been accepted in the beloved. Totuushan on, että sinut on hyväksytty jo siinä rakastetussa. You have been accepted in him. Sinut on hyväksytty hänessä. So nobody can take away what nobody gave you. Joten kukaan ei voi ottaa pois sellaista, mitä he eivät ole antaneet sinulle. God is the one that gave you your acceptance. Jumala on se, joka antoi hyväksynnän sinulle. So how can a man or a woman or a child take away what they never gave you? Joten miten kukaan mies, nainen tai lapsi voi ottaa pois sellaista, mitä he eivät ole antaneet? God's mercies are new every day. Jumalan armo on uusi jokainen päivä. Every day when you wake up, Joka päivä, kun sä heräät, whether it's 2 hours on se ollut sitten 2 tunnin or 4 hours tai 4 tunnin or 6 hours, tai 6 tunnin unet. when you wake up, you need to wake up to mercy. Kun sä heräät, sun pitää herätä armoon, Because his mercies are new every day. koska hänen armonsa on uusi joka päivä. Hey, in Finland, you got a lot of day. Ja täällä Suomessa on aika pitkä päivä näin kesäaikaan. A lot of day. Pitkä päivä. Like it's light till 11:30 at night. 11:30 asti yöllä on ihan valoisaa. I'm like, this can't be happening right now. Mä oon ihan, että ei näin voi olla. That means that sometimes it gets dark that way too, right?
No eikö sitten vastavuoroisesti joskus ole And pimeätäkin? that's okay because you're the light of the world, so it doesn't matter if it's No dark se or on not. ihan okei, koska tehän olette maailman valkeus, ei se haittaa, vaikka on pimeääkin. That's the truth. Se on totuus. So here's what's going to happen today. No tänään tulee tapahtumaan tällaista. I've talked to Marcus, director. Mä juttelin Markuksen kanssa. See, all morning I've been praying. Koko aamun mä olen nyt rukoillut. At 6 a.m. I woke up, or I got out of my prayer chamber, which is my bed. 6 aikaan aamulla mä nousin sieltä rukouskammiostani, eli vuoteestani. I was going to go down to the gym and work out this morning. Ja menin sitten kuntosalille, But they don't open for 4 more hours. mutta ei se ollutkaan auki ennen kuin vasta 10. So I put in the book of Romans in my ears, No sit laitoin korviin tulemaan vähän roomalaiskirjettä. and I ran 112 flights of stairs up and down. Ja sitten mä juoksin siellä portaita edestakaisin. It's awesome. Se on mahtavaa. So I'm doing some physical and some physical and spiritual at the same time. Saa samaan aikaan sekä hengellistä että fyysistä harjoitusta. I'm core training in the gospel. Ja mä oikein niin kuin vedän semmoista ydintreenausta tonne sisimpään. And then I went up to my room and then I just prayed. Sitten mä menin huoneeseen ja jatkoin rukousta. And I'm so excited. I just am so excited about what's happening. Mä oon niin innoissani, mua innostaa se mitä tapahtuu. So there's this thing in the Bible, it's called impartation. Raamatussa on tämmöinen juttu kuin voitelun välittyminen. You know, you have Elijah and Elisha, Siellä on Elisa ja Elia. and he passed this thing on. Ja Elisa antoi sitten manttelin eteenpäin, vai oliko se toisinpäin? You have Moses, you have Joshua. Ja sitten on Mooses ja Joosua. And you talk, and Timothy talks about, Paul talks to Timothy about not neglecting the gift Paavali puhuu Timoteukselle, että ei saa lyödä laimin sitä lahjaa, that was imparted to him by the laying on of hands. joka hänelle välittyi käsien päälle panemisen kautta. I'm going to go over it a little bit in the next session. Jatkan tästä aiheesta vähän enemmän ensi kerralla sitten. But I'm going to lay hands on everyone in this whole place today. Mutta mä aion laskea kädet jokaisen ylle täällä. Do you know what today is? Tiedätkö, mikä päivä tänään on? This is like the birthday of Christianity. Tämä on kristillisyyden syntymäpäivä. This is the day of Pentecost, guys. Tämä on helluntaipäivä. There's going to be what's called a baptism of fire today. Tänään tulee olemaan sellainen tulen kaste. Let me tell you what it looks like. Kerro nyt vähän jotain. If I poured a quart of gasoline on you, Jos mä kaadan sun or päällesi a liter of gasoline on you, vaikkapa litran bensaa sun päälle, and lit you on fire ja sytytän sut with a tuleen match, tulitikulla, what would you think about the people around you? mitä ajattelisit ihmisistä sun ympärilläsi? Nothing. Et mitään, You would be burning. koska sä palat. You wouldn't be concerned about anybody looking at you. Ei sua huolestuta se, että toiset katselee sinua. What does it mean to be on fire? Mitä tarkoittaa, että ollaan tulessa? What would it mean to be on fire for God? Mitä tarkoittaa olla tulessa Jumalalle? People told me, Todd, you've got to slow down. You can't just keep running like this. Ihmiset sanoo mulle, että Todd, sun pitää nyt vähän rauhoittua, että sä voi jatkaa tolla tavalla juoksemista. People with wisdom, Ihmiset, joilla on paljon viisautta. the wrong kind of wisdom. No vääränlaista viisautta. They told me, this is a marathon, or this is a marathon, not a sprint, Todd. He sanoo mulle, että Todd, tää on maratoni, ei mikään pikajuoksu. The problem is that what you say has to line up in the Word of God. No ongelma on se, että se mitä sä sanot, niin sen pitää olla samassa linjassa Raamatun kanssa. I can't find marathon or sprint in the Bible at all. No ei mun Raamatussani ole pikajuoksua eikä maratonia. All I find is race. Mä näen siellä vain kilpailun. Run the race put before you. Juokse edessäsi oleva kilpailu. I find that the Bible says, run the race worthy of the prize. Raamattu sanoo, että juokse se kilpailu, joka on palkinnon arvoinen. I find that this is a race. Mä näen, että on kyseessä kilpailu. Paul says that I've run well. Paavali sanoi, että mä olen juossut hyvin. It's a race. Tämä on siis kilpailu. A race means go.
Kilpailu tarkoittaa, että mene. The gospel is a green light, meaning go. Evankeliumissa sanotaan, että mene. Sometimes we tell people that Joskus me sanotaan because ihmisille, we don't want them to go off. koska me ei haluta jotenkin hermostuttaa heitä. I am with you. Että mä olen sun kanssasi. I don't want people to go off. Mä en halua, että ihmiset jotenkin menee Listen, niinku harhateille. if somebody goes off into sin, Jos joku menee harhateille syntiin, it's not because of their run. ei ole kyse siitä, että he juoksee, It's because of a lack of relationship. vaan kyse on siitä suhteen puutteesta. I'm not just talking about moving in gifting. En mä puhu jossain lahjoissa toimimisesta, I'm talking about growing up into Him in all things. vaan mä puhun siitä kasvamisesta kiinni häneen kaikessa. I'm talking about walking with clean hands and a pure heart. Vaeltamisesta puhtain käsin ja sydämin. I'm talking about the real grace of God Se todellinen Jumalan armo, that unlocks the real truth of God. joka vapauttaa totuuden Jumalasta. The Spirit of grace and truth came through Jesus Christ. Jeesuksen Kristuksen kautta tuli vapauden ja totuuden henki. Grace empowers me to walk out what truth calls me to. Armo vapauttaa mut tekemään sitä, mitä totuus vaatii. This is why I teach identity. Tämän takia mä opetan identiteetistä. This is why you've heard me talk about my relationship with Jesus. Tämän takia sä oot kuullut, kun mä kerron mun suhteestani Jeesuksen kanssa. This is why, to me, I preached in Africa to hundreds and hundreds of thousands of people. Kun mä saarnaan Afrikassa sadoille tuhansille ihmisille, And I've shared the gospel with one person. tai kun mä jaan evankeliumin yhden ihmisen kanssa, Either way, they're the same to me. olipa kumpi tilanne hyvänsä, niin se on mulle yksi ja sama. Because every day I stand before an audience of one. Koska joka päivä mä seison yhden hengen yleisön edessä. Your priority must be intimacy with the Father. Sun tärkeysjärjestyksessä ykkösenä pitää olla suhde Isän kanssa. Your priority must be your relationship with God as a father. Jumala suhde, isäsuhde täytyy olla tärkein. You can't afford to get caught up in how you look in front of people. Sä et voi jäädä jumiin siihen, että mitä muut susta ajattelee. You can't afford to get your value from the appreciation of people. Sulla ei ole varaa ottaa sitä huomiota toisilta ja rakentaa arvosi sen mukaan. When God flows through your life and you have a miracle flow through you, Kun Jumalan armo vaikuttaa ihmeitä sun kauttasi, people will say, "Wow, man, niin ihmiset ihmettelee, wow, you healed my friend." sä paransit mun ystäväni. You have to be very, very careful Olet tosi varovainen. to not say, well, yeah, I did. Et sano, no niin mä tein. Because it's not you that healed him, it's God that healed him through you. Koska sinä et parantanut, vaan Jumala sun kauttasi. This is the most dangerous place of the gospel. Tämä on kaikkein vaarallisin paikka, mitä evankeliumiin tulee. Because God will flow through you regardless of where your heart's at. Koska Jumala, hän kyllä toimii sun kauttasi huolimatta missä tilassa sun sydän on. That's why I need to be in the Word of God. Sen tähden mun tulee olla Jumalan sanassa. If you noticed, when I'm up here, I don't have my Bible always right here. Jos sä oot huomannut, kun mä oon täällä ylhäällä, niin mulla ei ole koko ajan Raamattu esillä. But when you hear my heart, Scripture comes out all the time. Mutta kun mä jaan, niin mä jaan sitä sydämestä tulevaa sanaa jatkuvasti. That's because I don't ever study this thing to preach a sermon. Koska mä en opiskele tätä Raamattua vain saarnaa varten. Ever. En koskaan. I open that book on my knees Mä avaan sen kirjan polvillani and I say, Father, this is who you say I am. ja sanon, että Isä, tää on se, mikä sä sanoit, että mä olen. Oh, see, it makes me cry because it's my life. Sä ehkä kysyt, että mitä, mutta hei, mun elämä on tällaista. God, make me become this word. Jumala, anna mun tulla tällaiseksi, kun tää sana sanoo. Father, I'm asking you to hide this word in my heart, God. Isä, oikein kätke tää sana mun sydämeeni. I thank you, Father,
Kiitän sinua, Isä, for who you've created me to be. siitä millaiseksi olet minut God, I luonut. thank you that I'm accepted in the beloved, God. Isä, kiitän, että minä olen hyväksytty I thank you, rakastetussa. Father, that I Kiitän can never sinua. be rejected by man. Kiitos, että minua ei voi kukaan ihminen hylätä. Thank you, Lord, that you're my everything. Kiitos, että sä olet mun kaikkeni. That nobody can stop this. Kukaan ei voi pysäyttää tätä, Because Jesus, you're the head koska Jeesus, sä olet of pää. all principality and power. Kaikkien voimien ja valtojen yläpuolella. There's no principality that's higher than you. Ei ole sua korkeampaa voimaa. And God, you live inside of me. Ja Jumala, sä asut mun sisimmässäni. You like to live here. Sä tykkäät asua täällä. And I like that you've come to make your home in me. Ja mä tykkään, että sä oot tullut tänne mun sisimpääni kotiin. Father, I thank you that you gave me the spirit not of fear, Kiitos, että sä et antanut mulle pelon henkeä, but of power and love. vaan voiman ja rakkauden hengen. And God, you've given me a sound mind. Ja sä olet antanut mulle terveen mielen. And you're renewing my mind every day, God. Ja sä uudistat mun mieleni joka päivä. So that everywhere I go, I can prove your will. Joten minne tahansa menenkin, niin mä voin tehdä sun tahtosi It todeksi. doesn't matter today when people come against me. Ei ole väliä, vaikka ihmiset tulis mua vastaan. Because God, you are for me. Koska Jumala, sä olet mun puolellani. God, you are greater and you live in me Sä olet suurempi ja sä asut minussa. than anything in this world. Sä oot suurempi kuin mikään tässä maailmassa. You have given me everything according to life and godliness. Sä olet antanut mulle kaiken, mitä tarvitaan elämään ja jumalisuuteen. Whom shall I be afraid of? Ketä minä pelkäisin? You are for me. Sä oot mun Who puolellani. cares who's against me? Mitä väliä, kuka mua vastaan on? God, I thank you to live as Christ and to die as gain. Herra, mä kiitän siitä, että Kristus on elämä ja kuolema on voitto. Thank you, Father. Kiitos, Isä. In Jesus' name. Jeesuksen nimessä. That's how I pray. Näin minä rukoilen. That's how I pray. Näin mä rukoilen. That's just a little, but that's it. Se on ihan tällaista. I pray in a place of thankfulness on a constant basis. Mä rukoilen tällaisesta uskollisuuden asemasta jatkuvasti. I don't have a million requests to God. Ei mulla ole Jumalalle miljoonia pyyntöjä. I thank God for who He says I am. Mä kiitän Isää siitä, kuka hän sanoo, että mä olen. I don't read that Bible to teach. En mä lue Raamattua vain opettaakseni. I read the Word to become. Mä luen sanaa tullakseni. I study the Word so that I can show myself approved. Mä opiskelen sanaa, jotta mä voin näyttää, että mut on hyväksytty. I rightly divide the Word of truth. Mä jaan sen sanan, totuuden sanan oikealla tavalla. In my heart, it's just, Se on mun sydämessäni vaan. it's like a machine gun of the Word constantly. Se on ihan kuin semmoinen konekivääri, josta jatkuvasti tulee. I wake up at night and the Holy Spirit's preaching sermons to me. Mä herään keskellä yötä ja Pyhä Henki saarnaa mulle. And I'm like, no, don't, what? Ah, and it's gone. Ja sit mä oon, että ei, älä herätä mua. Ja sit se meni jo. But it's in there. Mut se on siellä. It's in there. Se on mun See, sisimmässäni. His Word is alive. Hänen sanansa on elävä. It's spirit and life. On kyse hengestä ja elämästä. It's alive. It cuts through all the junk. Elämä, joka vie pois kaiken roskan. Here's a key. Tässä on nyt avain. If my past tries to whisper to me, Jos mun menneisyyteni yrittää kuiskata mulle, I don't rebuke the devil. niin mä en nuhtele paholaista. I thank God for who I really am. Mä kiitän Jumalaa siitä, kuka mä todella olen. The Bible says that regret produces death. Raamattu sanoo, että katumus aiheuttaa vaan Regret kuolemaa. produces Joo. death. Katumus aiheuttaa vaan kuolemaa. But godly sorrow Mutta jumalinen leads to murhe repentance. saa aikaan parannuksen tekoa. Sorrowing in a godly manner is amazing. Tämmöinen Jumalan mielenmukainen murhe, se on tosi mahtava asia. It looks like this. Se näyttää tällaiselta. The enemy whispers Vihollinen kuiskaa and says, you should have never done that. ja sanoo, että sun olisi pitänyt koskaan tehdä noin. And you say, Father, I thank you so much. That's right. I should have never did it. Ja sä sanot, että Isä, mä kiitän sua niin paljon, että joo, mun ei olisi tarvinnut tehdä niin. I thank you so much for the blood and mercy of Jesus Christ, Mutta God. mä kiitän sua Jeesuksen verestä ja armosta. God, I never want to do that again. And I thank you that Holy Spirit, you are going to keep me.
Isä, mä kiitän sua siitä, että mun ei tarvitse enää koskaan tehdä noin. Ja mä kiitän Pyhä Henki, että sä autat mua pitämään tästä kiinni. And warn me if I ever even get close to that place again. Ja varoita mua, jos mä tuun edes lähellekään tätä samaa paikkaa. Father, I thank you that when you do, Isä, mä kiitän, että mitä sä teet, I will immediately obey niin mä välittömästi tottelen, because I love you. koska mä rakastan sua. See, here, watch. Katsos tätä. Twisted grace Tämmönen kierroarmo says this. sanoo näin. I don't have to repent anymore. Ei mun tarvitse enää tehdä I already did parannusta. one time. Mä olen jo kerran tehnyt That's parannusta ja se riittää. I don't need to ask God to forgive me anymore. Ei mun tarvitse enää pyytää Jumalalta anteeksiantamusta. That's demonic strategy. Se on demoninen strategia. That is the devil. Se on perkeleestä. See, if you're in a place, Jos sä olet jossain paikalla, see, real grace no ihan oikea armo is the divine inspiration of God upon your heart. on Jumalan yliluonnollinen armo sun ja ilmestys sun sydämessä, With the outward reflection of God upon your life. joka tulee ulkonaisena ilmentymisenä sun elämästäsi. Real grace Todellinen armo is the very fuel that fills your motor, on se polttoaine, joka täyttää sun moottoria, that enables your engine to run well. joka saa sun moottorin hyrrää oikein kunnolla. But any grace Mutta mikä tahansa armo, that does not lead to transformation joka ei johda muutokseen, is demonic. on demonista. Because grace always leads to transformation. Koska armo johtaa aina muutokseen. Grace is not a license to sin. Armo ei ole lupa tehdä syntiä. Grace is what heaven has given us Armo on se, minkä taivas on meille antanut. to be free from ever wanting to sin again. Että me haluttaisiin mukaan tehdä syntiä. Holiness Pyhyys is the reality of how Jesus walked this earth. on se todellisuus siitä, kuinka Jeesus vaelsi maan päällä. And the Bible says that you're supposed to walk just as he walked. Ja Raamattu sanoo, että sun pitää vaeltaa samalla lailla kuin Jeesus. Holiness is not legalism. Pyhyys ei ole lain orjuutta. Jesus was not a legalist. Jeesus ei ollut lain alla. He was the Son of God. Hän oli Jumalan poika. Yet he was holy in everything he did. Silti hän oli pyhä kaikessa, mitä hän teki. Listen, do you remember Peter? Muistatteko te Pietarin? So many people say they can relate to Peter. Monet sanoo, että he voi kyllä ymmärtää Pietaria. Well, my question is to you. No mun kysymykseni on, Which one do you relate to? no kumpaan Pietarin sä nyt samaistut? The one before he got saved or after he got saved? Siihen, joka oli ennen kuin hän tuli uskoon, vai siihen, joka oli uskon tulon jälkeen? Do you relate to the Peter that always missed it? Oot sä samaistunut siihen Pietariin, joka aina missasi kaikki? Because that was before today. Se oli ennen tätä päivää. Because on the day of Pentecost, Koska helluntai-päivänä Peter was changed into a different man, you see. Pietari muuttui toiseksi mieheksi. Jesus is outrageous. Jeesus on aivan hurja. You've got Peter, he's with Jesus, No sulla on Pietari, joka vaeltaa Jeesuksen and kanssa. the other disciples. Ja ne muut opetuslapset. And they said, and Jesus says, who do people say I am? Jeesus kysyy, että no hei, kuka ihmiset sanoo, että mä olen? Some say Jeremiah or John the Baptist or No one of the jotkut sanoo, prophets. että sä oot joku Jeremia tai Johannes Kastaja tai niistä profeetoista joku. He says, yeah, but who do you say I am? No joo, mutta kenet te sanotte, että mä olen? Peter, Pietari. you can imagine how it went. Voit kuvitella, miten tämä tilanne meni. Peter's like, you're the Christ. Pietari sanoi, että sä oot Kristus. You're the Son of God. Sä oot Jumalan poika. Jesus is like, whoa! Jeesus on, että wow! Blessed are you, Simon. Siunattu olet sinä, Simon. I'm going to tell you this. Mä sanon sulle tän. Flesh and blood did not reveal that to you, Liha ja veri ei paljastanut tuota sulle, but my Father did. mutta mun isäni paljasti In sen. other words, Toisin sanoen you didn't siis, come up with that one yourself. sun täytyy mennä yli sen, mitä sä itse tiedät. That wasn't your bright idea.
Sä et itse keksinyt sitä, se ei ollut sun oma idea, God spoke to you. vaan Jumala puhui sulle. And I'll tell you this, Peter. Ja mä sanoin sulle näin, Pietari, You are Peter. sä olet Pietari. And upon this rock, Ja tälle kalliolle I'm going to build my church. mä rakennan seurakuntani. And the gates of hell will not prevail against Ja it. Tuonelan portit ei voita sitä. And you know Peter. No sä tiedät nyt Pietarin. He was like, yeah. Ja se oli, että joo. Right? Eiks niin? Serious. Ihan oikeesti. You know Peter was like, uh-huh. Pietari oli vähän semmoinen, homma hoidettu. A couple of scriptures later, No muutama Raamatun paikka myöhemmin Jesus says to Peter Jeesus sanoo Pietarille and the disciples, ja opetuslapsille, by the way, guys, hei muuten kaverit, I'm going to die soon. mä tulen kuolemaan pian. The Son of Man's going to be delivered up Jumalan poika ilmestyy pian. and killed. And killed. Aivan Jeesus sanoi, että mut tapetaan Peter pian. says, no, Ja Pietari sanoi, että no ei. this shall never happen to you. Ei sulle koskaan voi käydä niin. And Jesus says something. No sit Jeesus sanoi jotain. He says, get behind me, Satan. Mene mun taakseni, saatana. That's an intense rebuke from Jesus, No right? se on aika raju nuhtelu Jeesukselta. Now, Simon just got told, blessed are you, Simon. Just äsken on Simonille sanottu, että hei sä oot siunattu. Flesh and blood didn't reveal that to you, Veri ja liha ei paljastanut tota ilmestystä but my sulle, Father did. vaan mun isäni. Awesome. Mahtava juttu. Get behind me, Satan. Väisty taakseni, saatana. Peter's probably Pietari on varmaan more than that. no enemmänkin. Peter gets snatched up by Jesus, man. Jeesus saa jotenkin Pietarista otteen. Here's what he said. Näin hän sanoi. He said, for you have in mind the things of man and not the things of God. Sä olet ajatellut niitä ihmisten asioita, etkä Jumalan asioita. So Peter's problem Pietarin ongelma was that he thought like a man, oli se, että hän ajatteli kuin mies. Jesus was the best thing that ever happened to him. Jeesus oli parasta, mitä hänelle tapahtui. He wasn't about to let that be taken away from him. Ei hän aikonut antaa sen mennä pois. Jesus called him Satan for that. Ja Jeesus kutsui häntä sen takia saatanaksi, Because he had in mind the things of man koska Pietarilla oli mielessä ihmismäiset asiat, and not the things of God. eikä ne Jumalan asiat. This is the place where twisted grace happens. Tällaisessa paikassa armo vääristyy. See, here's the deal. Tästä on nyt tästä kyse. How many people have you heard say, hey, listen, Mites monen sä oot kuullut sanomaan, että hei, back off, kuuntelepas, I'm only human. annas vähän tilaa, mä oon ihan ainoastaan ihminen. Have you ever heard that from Onko anybody? joku sanonut sulle, että Hey, I'm only human. mä oon ihan vaan ihminen, normaali ihminen. To say you're only human Se, että sä sanot, että sä olet vain is to ihminen, say you're only demonic. on sanoa, että sä olet vain demoninen. I'm telling you the truth. Mä sanon nyt ihan totuuden. See, something happened to Peter to where he didn't think like a man anymore. Pietarille tapahtui jotain, että hän ei ajatellut enää niin kuin ihminen, He thought like God's man. vaan hän ajatteli niin kuin Jumala. See, when the Holy Spirit comes, Kun Pyhä Henki tulee, he changes you into a different person. hän muuttaa sut aivan toisenlaiseksi ihmiseksi. He changes everything about you. Hän muuttaa kaiken sinussa. All of a sudden, you develop a deep love for the Word of God. Yhtäkkiä sulle tulee syvä rakkaus Jumalan sanaa I kohtaan. mean, the Holy Spirit inspired the Word of God. Pyhä Henki hän on inspiroinut sen sanan. All Scripture was breathed by Him. Sana on tullut hänen kauttaan, hänen henkäyksestään. He will always drive you into the truth of the Word of God. Hän vie sua aina sanan totuuteen. The Holy Spirit will always remind you of Jesus. Pyhä Henki muistuttaa sua aina Jeesuksesta. He said, when the Spirit comes, Hän sanoi, että kun Pyhä Henki tulee, He said He will convict the world of sin, hän tuomitsee maailman synnistä, of righteousness, vanhurskaudesta and of judgment. ja tuomiosta. He said, when the Spirit of truth has come, Kun totuuden henki on tullut, sin,
synti, righteousness, vanhurskaus and judgment. ja tuomio. He says of sin because they don't believe in me, Jesus said. Synnistä, koska he eivät usko minuun, sanoi Jeesus. Of righteousness is because I'm going to be with the Father. Vanhurskaudesta, koska mä menen Isän luokse. And of judgment because the ruler of this world has been judged. Ja tuomiosta, koska tämä maailman ruhtinas on tuomittu. Here's where I live. Tämä on nyt se, miten mä elän. And this is what's going to happen today to you. Ja tämä on se, mitä sulle tänään tapahtuu. See, I live completely convicted of my right standing with God. Mä elän täysin vakuuttuneena siitä oikeasta asemasta, joka mulla on Jumalan kanssa. And when something twisted is around me, Ja jos mun ympärillä on jotain kierroa ja vääristynyttä, the Holy Spirit trembles my heart and lets me know this is not okay. Pyhä Henki mun sydämessäni huomauttaa, että hei, tää ei ole nyt oikein. And he keeps me from stepping that way. Ja hän estää mua astumasta siihen suuntaan. Why would I want to step over here Miksi mä haluaisin astua tänne? for one temporal feeling of some kind of good feeling? Vaan jonkun hetkellisen hyvän olon takia. When I can have an eternal life with God right now, right here. Kun mulla voi olla ikuinen elämä just nyt tässä hetkessä Jumalan kanssa. And I can walk like Jesus walked every day. Ja mä voin vaeltaa joka päivä niin kuin Jeesus vaelsi. Lots of times we want to pray for revival. Usein me halutaan rukoilla herätystä. You know where revival is? Tiedätkö, missä herätys on? It's right here inside Se this on circle right here. tässä näin. Everywhere I go, it is revival. Kaikkialla minne mä menen, niin siellä on herätys. Everywhere I walk, Jesus is. Minne mä menenkin, niin siellä Jeesus on. He said, I will never leave you nor forsake you. Hän sanoi, että mä en sua koskaan jätä enkä hylkää. That means that he's always with me. Hän on siis aina mun kanssani. I do not have to feel him to know that he's with me. Mun ei tarvitse tuntea häntä tietääkseni, että hän on mun kanssani. The just don't live by feelings, they live by faith. Vanhurskaat eivät elä tunteen mukaan, vaan uskon mukaan. It's not about whether I feel he's here. Ei ole kyse siitä, että tunnenko mä, että hän on täällä. He is here. Hän on täällä. He lives in me. Hän asuu minussa. He likes to live in me. Hän tykkää asua mussa. When you're convicted of your right standing with God, Kun sut on ikään kuin tuomitsemalla vakuutettu oikeasta asemastasi Herran kanssa, it's the most precious thing ever. niin se on kaikkein kallisarvoisin asia And ikinä. all of a sudden you live in this bubble. Ja yhtäkkiä sä elät tämmöisessä kuplassa. It's my holiness bubble. Se on mun pyhyyskuplani. So people are like, well, I don't like that word. Ihmiset sanoo, että no en mä tosta sanasta tykkää. Well, then you don't like Jesus. Sä et tykkää Jeesuksesta. Because the Holy Spirit is the spirit of holiness. Henkihän on pyhyyden henki. Holiness is beautiful. Pyhyys on kaunista. Holiness is Jesus. Pyhyys on Jeesus. It's not like holiness isn't saying, look at how holy I am and look at how bad you are. That's not holiness. Pyhyys ei ole sitä, että katso miten pyhä mä olen ja miten huono sä olet. Sitä se ei ole. Holiness isn't this. Holiness isn't, oh, I can't associate with these people because they're dirty. Sellaista ei ole pyhyys, että hei, mä en voi olla noiden tyyppien kanssa, kun ne on vähän likaisia. That's not holiness, that's arrogance. Se ei ole pyhyyttä, vaan se on ylpeyttä. Jesus says, come out from among them and be ye separate. Jeesus sanoi, että tulkaa heidän joukostaan erilleen. That means that when I'm there, Joten se tarkoittaa, että kun mä olen siellä, I am not taking part in sin. niin mä en ota osaa syntiin. How can light infect the darkness if we're afraid of it? Miten valo voi vaikuttaa syntiin ja pimeyteen, jos me pelätään? When I walk into a place and it's really dark, Joskus mä menen paikkoihin, jossa on tosi pimeää. I don't sense the darkness. Niin en mä sitä pimeyttä aisti. I know the light. Mä tunnen valon. I'm not afraid of darkness. En mä pelkää pimeää. I'm the light of the world. Minä olen maailman valkeus. I'm a city on a hill. Mä olen kaupunki vuorella. I'm the light that lights up my own house. Mä olen se valo, joka kirkastaa koko mun huushollin. That's what you are. Semmonen säkin olet. That's what the Bible says. Näin Raamattu sanoo. The Bible says you are the light of the world. Raamattu sanoo, että sinä olet maailman The Bible valkeus. says you're a city on a hill. Raamattu sanoo, että sinä olet kaupunki The vuoren päällä. Bible says that you're the light that lights up your own house. Raamattu sanoo, että sinä olet se valo, joka tuo valon sun koko kotiisi. If you go into a place and there's 100 witches there, Jos sä menet jonnekin ja siellä on 100 noitaa paikalla,
You ought not pray 50 prayers and cover yourself with oil, and that's fear. Ei sun tarvitse rukoilla 50 eri rukousta ja voidella You ought to itsesi know öljyllä. God. Jos sä tunnet Jumalan, This sounds strange to the church. no tähän ehkä kuulostaa seurakunnalle oudolta. It wouldn't have sounded strange in the book of Acts at all. No ei apostolien teoissa tällainen olisi kuulostanut yhtään oudolta. It wouldn't have sounded strange to Peter, I can promise you that. No Pietarille tämä ei olisi kuulostanut yhtään oudolta. You know, doubting Thomas. Epäilevä Tuomas. On the day of Pentecost, he was changed into a different man. You know that. Helluntai-päivänä hän muuttui toiseksi mieheksi. Doubting Ehkä tiedätkin. Thomas Epäilevä Tuomas. had all of his skin peeled off his body, and that's how he died. Hänen ruumiistaan irrotettiin kaikki nahkat, näin hän kuoli. He was martyred for his faith. Hän kuoli marttyyrikuoleman uskonsa takia. Peter was crucified upside down and died for his faith. Pietari kuoli uskonsa puolesta, kun hänet ristiinnaulattiin ylös alaisin. He's the one that denied Jesus 3 times. Hän on sama tyyppi, joka kielsi Jeesuksen 3 kertaa. Peter was the one that denied Jesus 3 times. Pietari kielsi Jeesuksen 3. He was the one on the day of Pentecost. Hän on se, joka helluntai-päivänä. He denied him 3 times. Hän kielsi Jeesuksen 3. So God redeemed him 1,000 times, and 3,000 people came into the kingdom Joten that day. Jumala lunasti hänet 1000 ja 3000 ihmistä tuli uskoon. Peter was changed into a different man. Pietari muuttui aivan toiseksi ihmiseksi. You're talking about the one that denied Jesus. Nyt puhutaan siitä tyypistä, joka kielsi Jeesuksen. That when they walked by the gate called Beautiful, Ja kun he meni sieltä kauniin portin ohitse and they saw the lame man there, ja he näkivät sen ramman miehen siellä, looking for money. joka oli etsimässä rahaa. He was a beggar. Hän oli kerjäläinen. Peter looks at him and says, silver and gold Pietari katsoi häntä ja sanoi, että kultaa ja we hopeaa don't have. ei meillä ole. But in the name of Jesus Christ of Nazareth, Mutta Jeesuksen Kristuksen nasaretilaisen nimessä walk. kävele. And the lame man got up and was jumping, leaping and praising God. Ja rampamies nousi ylös ja alkoi hyppiä ja ylistää Jumalaa. It shook Jerusalem. Sitä järisytti koko Jerusalemia. It shook Jerusalem. Jerusalem oli aivan hämmennyksessä. And the very one that denied Jesus Ja juuri se, joka kielsi Jeesuksen, had an amazing miracle flow through his body. niin hänen kauttaan tapahtui tällainen valtava ihme. See, the kingdom of God is not meat or drink, Jumalan valtakunta ei ole ruokaa tai juomaa, but it is righteousness, peace, and joy vaan se on vanhurskautta, rauhaa ja iloa. in the Holy Ghost. Pyhässä hengessä. So the kingdom is in the Holy Spirit. Joten valtakunta on pyhässä hengessä. Jesus preached the kingdom 100 different times. Jeesus saarnasi valtakuntaa 100 eri tavoilla. The Bible says that the end will come Raamattu sanoo, että loppu tulee, after the gospel of the kingdom is preached. kun valtakunnan evankeliumi on saarnattu. Because the gospel of the kingdom Koska valtakunnan evankeliumi, reproduces itself. se tuottaa itseään uudestaan, se monistaa itseään. See, Jesus said when they say, here's the kingdom here or there's the kingdom there, don't look here or there. Jeesus sanoi, että jos sanotaan, että tuolla on valtakunta tai tuolla se on, niin älä katsele sitä, For the kingdom is koska valtakunta on within. sisimmässä. The kingdom of God is in the Holy Ghost. Jumalan valtakunta on pyhässä hengessä. And the Holy Ghost needs to be in and upon you. Ja pyhän hengen tulee olla sinussa ja sinun ylläsi. That's where it's at. Siellä se on. He is the relationship with God on the earth. Hän on suhde Jumalaan täällä maan päällä. If we all have relationship with God the Holy Spirit, He's God the Holy Spirit. Jos meillä on suhde Jumalan pyhän hengen kanssa, pyhä henki on Jumala. He is God the Holy Spirit. Hän on pyhä henki Jumala. He is the spirit of revival. Hän on herätyksen henki. Everywhere you go, you will cause it to happen. Minne tahansa sä menetkin, niin se alkaa tapahtumaan. Whether people are in agreement or not, it doesn't matter. Olipa ihmiset samaa mieltä siitä vai ei, sillä ei ole väliä. Jesus is way bigger than that. Jeesus on sitä paljon suurempi. He's outrageous. Hän on aivan järkyttävän hyvä. What would you do if someone had a gun in your face telling you to deny your faith?
Mitä sä tekisit, jos joku osoittaisi sua aseella suoraan päin naamaa ja sanoisi, että kiellä sun uskosi? If you question that, Jos sä yhtään you kyseenalaistait need sitä, what I'm talking about niin right now. silloin sä tarvitset tätä, mistä mä tänään puhun. Because I promise you this. Koska mä lupaan sulle, I've watched the most petrified people mä olen nähnyt hyvin niin kuin järkyttyneitä get ihmisiä, transformed in an instant. jotka on muuttunut aivan välittömästi. And their whole life becomes a wrecking ball of the Holy Ghost. Ja niiden koko elämästä tulee aivan semmoinen pyhän hengen tulipesä. I watched little kids Mä oon nähnyt pikkulasten, get overwhelmed by Jesus. jotka tulee niin täyteen Jeesuksesta. I watched little kids get prophetic words that'll make you cry. Pikkulapset saa profeetallisia sanoja, jotka saa sut itkemään. It is possible Se on mahdollista, for us to walk in such power että me voidaan vaeltaa niin suuressa voimassa and such purity. ja niin suuressa puhtaudessa. It's so important that you hear me on this one. Nyt on tosi tärkeää, että sä kuulet mua. The power of God Jumalan voima and the purity of God. ja Jumalan pyhyys, puhtaus, The kingdom of God Jumalan valtakunta and the righteousness of God. ja Jumalan vanhurskaus, The dominion of God Jumalan hallintavalta and the character of God ja Jumalan luonne. need to stay together. Niiden pitää pysyä yhdessä. You can't afford to pursue one without the other. Ei ole varaa tavoitella yhtä ja sitten jättää toinen huomiotta. And the Holy Spirit is heaven's answer. Pyhä henki on taivaan vastaus. It's weird that I'm getting all the claps from these kids up front. On tosi outoa, että mä saan aplodeja vain näiltä nuorilta tässä edessä. Listen, man. We all have the ability to have you want this in your life. Meillä kaikilla on se kyky. Varmasti sä haluat nyt tätä. Regardless of what you do and what profession you have. Huolimatta siitä, mitä sä teet tai mikä sun ammattisi on. You need to have an encounter with the Father. Sulla täytyy olla henkilökohtainen kohtaaminen Isän kanssa. And this afternoon you're going to have an encounter with the Father. Ja näin tulee tapahtua tänä iltapäivänä. And God is going to flow through your life and change the world around you. Jumala tulee toimimaan sun elämäsi kautta ja muuttamaan maailmaa sun ympärillä. It's going to be so exciting Sitten tulee niin mahtavaa and messy. ja sotkusta. And it's okay. Ja se on ihan okei. It's okay. Se on ihan okei. I just want to pray right now Mä haluan rukoilla juuri nyt, because I'm in trouble. koska mulla on vähän vaikeuksia. People are walking around going, He should know already what's going on. Ihmiset kävelee tuolla ympäri, sinä pitäisi tietää jotain. oh, Jesus, help me. Oi Jeesus, auta mua. See what 2 hours of sleep does? Näetkö mitä 2 No, I'm tuntia really unta good. saa aikaa? I promise this. Because when this thing happens today, you will be transformed into a different person. Se mitä tänään tulee tapahtumaan muuttaa sut toiseksi ihmiseksi. Promise. Se on People are like, lupaus. well, I don't know if I believe that. Well, just come through and see. Joku ajattelee, että no enpä tiedä, no tuu ja katso mitä tapahtuu. I can tell you this, Mä voin kuitenkin sanoa, that the Holy Spirit että Pyhä Henki, always falls on hunger. Always. hän aina lankeaa nälkäisten Always. ylle. Aina, Always. aina. Always falls on hunger. Hän aina lankeaa nälkäisen ylle. So my question is this, and I know they all came up here, and that's cool. Mä How tiedän, many of you out there are hungry for more of Jesus? mä kysyn nyt sulta, kuinka moni haluaa lisää Jeesusta? It's awesome. People on TV, people at home watching this. Ihmiset siellä kotona Oh. telkkarin äärellä. I've gotten so many emails of people on their couch going, Mä oon saanut niin monta sähköpostia ihmisiltä, jotka on sohvallaan istunut ja katsonut. Jesus healing people and touching people because he Jeesus can. parantaa ihmisiä, koskettaa heitä, kun he katsoo lähetystä. He's outrageous. Jeesus on ihan superhuippu. Okay. This morning I went to the gym. No tänä aamuna, kun mä menin I'm going to sinne share one testimony and then we're going to take a break, okay? kuntosalille, nyt tulee viimeinen juttu ja sitten pidetään pieni tauko. And I went down there and I was the first one there. Mä menin sille, mä olin eka ihminen siellä. And I walked up and I said, hey, thank you so much for
for being here, and I told her about Jesus. Mä sanoin, että hei, kiitos kun olette täällä, ja kerroin heille sitten Jeesuksesta. Okay. Okei. And I said, God loves you so much. Hei, Jeesus rakastaa sua niin paljon. Okay. Okei. And I said, yeah, I just needed to tell you that. Joo, hei, mun vaan piti saada kertoa tämä. Okay, thank you very much. No, kiitti tosi paljon. She walked away, and I went Ja and, nainen lähti worked pois. out. Ja mä menin sitten sinne kuntoilemaan. I came back to the desk, and I had a word about a left knee. Ja kun mä tulin takaisin siihen sen kuntosalityöntekijän luo, niin mulla oli tullut tiedon sana vasemmasta polvesta. But God showed me this picture Jumala näytti mulle tämän kuvan of her in a wedding dress. hänestä hääpuku päällään. And I said, hey, are you a Christian? Ja mä sanoin, että hei, oot sä kristitty? She said, yes. Joo, olen. And I said, this is going to sound kind of weird. No hei, tää tulee kuulostaa vähän omituiselta. Are you about to get married? Ootko sä kohta menossa naimisiin? That sounds weird from a man saying that, right? No, tää nyt kuulostaa oudolta vähän, kun You know what mies she sanoo said? näin. She said, I'm actually getting married in 3 weeks. Nainen sanoo, että mä oon menossa 3 viikon päästä naimisiin. I said, that's awesome. Hei, sepä mahtavaa, mä I said, sanoin. so here's what I see. Hei, mä näin tällaisen. I see you in business, but I see you in working with wedding gowns and working with designing weddings. Mä näen sut yritysmaailmassa, sä oot jotenkin tekemisissä häiden ja hääpukujen kanssa. And I see you loving to bring marriage back into the culture of Finland. Ja mä näen, kuinka sä rakastat tuoda tätä avioliittoa And tänne I see Suomen you kulttuuriin. wanting to strengthen the covenant Ja between a man and a woman kuinka sä haluat vahvistaa miehen ja naisen välistä liittoa in Finland. Suomessa. She goes, that's awesome. Nainen on, että hei, tää on mahtavaa. I said, does your husband have a bad left knee? She goes, Kysyin häneltä, että onko sun miehen vasen polvi jotenkin huonossa kunnossa? Ja nainen on, että he's a professional hockey player for Finland. no mies on ammattijääkiekkoilija I täällä said, Suomessa. oh, this is going to be awesome. Ei, tästä tulee tosi mahtavaa, mä sanoin. Let me just pray for his left knee right now. Jesus will heal him right now. She goes, okay. Anna mä rukoilen sun miehen polven puolesta, että se tulee kuntoon just nyt. Ja nainen on, että no okei. So we prayed for his left knee right there. Sitten me rukoiltiin miehen polven puolesta. Whoa. She goes, I'm going to call him. Thank you so much. Nainen oli, että mä soitan mun miehelleni, hei kiitos tosi paljon. I said, mark it on your time in your calendar right now. Right now. Mä sanoin, että merkkaa tää nyt sun kalenteriin. His knee got touched right this minute. Että tällä hetkellä, just tähän aikaan, miehen polveen kosketettiin. She loved Jesus. Tää nainen rakasti Jeesusta, She was freaked out by this. mutta tää vähän hämmästytti häntä. But so freaked out, she had tears in her eyes. Hän oli kuitenkin niin hyvällä tavalla järkyttynyt, että kyyneleet tuli silmistä. Thank you so much, sir. Kiitos tosi paljon. I really appreciate you. Mä arvostan tätä tosi paljon. I said, Jesus loves you so much. Mä sanoin, että hei, Jeesus rakastaa sua niin I paljon. said, you bring marriage back into the culture of Finland. Tuossa Suomen kulttuurin takaisin avioliitto. Amen? Amen. Amen. Is Marcus here, Pastor? All right. I'm going to pray real quick, and then we're going to take a break. We're going to come back, and we're going to get this thing on. Rukoillaan tosi nopeasti, pidetään We're sitten going to tauko ja have sitten jatketaan. an amazing time of worship to Tulee kick it kohta off. mahtavaa ylistysaikaa taas. And then we're going to do what's called a fire tunnel. Ja sitten me tehdään sellainen tulitunneli. And if you've never been in one, it's okay. Jos sä et ole koskaan ollut sellaisen, se on ihan okei. It's just a tunnel where fire happens. Se on tunneli, jossa on tulta. So, Father, I thank you in Jesus' name for an amazing lunchtime. Isä, mä kiitän sua ihmeellisestä lounasajasta. That everybody would touch somebody in Jesus' name. Rukoilen, että jokainen koskettaa jotakuta Jeesuksen nimessä. And everybody said, Ja kaikki sanoo, Amen. amen.